Oi. Huomenta päivää. Kesä on päällänsä, meinaa täällä. Jossakin sataa kulma Suomessa päin vettä, mutta eipä mitään. Nyt on juhlapäivä, sillä tilanne on mun kohdalla se, että on minun syntymäpäiväni. 29.5.59 synnyin ja 67 vuotta tänään täytän ja 40 vuotta saanut olla luojan omaa ja hänen lapsensa. Ja nyt sitten hänen kanssaan vietetäänkin syntymäpäivää kahdestaan täällä meillä kotona, kun tilanne on se, että vaimo on pitämässä naistenpäiviä, huoltamassa, hoitamassa Suomen naisia tuolla Itä-Suomessa, ja nyt on sitten tilanne se, kun hän on viimeisen päälle sielunhoitoterapeutti ja sosionomidiakoni, niin hän tämmöisiä kursseja, seminaareja pitää ja meidän yhdistyksen puitteissa myös niin kuin yhdessä työtä tehdään, ja nyt sitten täällä Taivaan Isän kanssa pidän yhdessä syntymäpäiviä, niin no, Nina teki, jos te rakas vaimo teki sitten jo syntymäpäivälaulun meikäläisestä ja niin kuin Kerkon Kotkastakin lennokista sitten aivan huikea sekin, mistä on hyvää palautetta tullut. Hän on sellainen, hän on runoilija, sieluituuta ja sieluhoitaja näin, niin häneltä kyllä onnistuu sitten se. Mutta hän teki tosissaan nyt sitten teki musta henkilökohtaisen elämänlaulun kanssa ja siinä on monia lauluja, mitä on meistä on tehnyt yhdessä lauluja ja niin edelleen. Ja mutta sitten kuitenkin hei, nyt kun tänä päivänä on syntymäpäivä näin, niin Taivaan Isän kanssa tässä viettelen sitä näin, niin mikäpä löytyy tuolta pöydältä. Mennäänpä lähemmin katsomaan sitä, mistä tässä mun kohdalla on kysymys. Elikkä paketti tuli tuossa muutama päivä aikaisemmin ja miten osuikaan kuitenkin tälle viikolle. Meinaa yksi lapsuuneni unelmista on ollut, tietysti lennokin harrastuksesta on kysymys näin, niin yksi lapsuuden unelmista on ollut sitten tällainen lennokki kuin Graupnerin Amateur. Tämä kyseinen sama luettelo, joka aikanaan sitten, tätä ei pysty pienentämään eikä isontaa tästä, no ei se haittaa mitään, joo. Niin, aikanaan tämä saatiin sitten, tai kaveri sai, oli rikas perhe ja hän tämän luettelon sitten sai. Ja oliko ne 15, 14-vuotias, 16-vuotias, jotakin vajaa sellaista siihen aikaan, niin kuolattiin tätä luetteloa luettaessa ja kaikkia hienosaksalaisia lennokkeja, mihin kenelläkään ei ole mitään varaa, mutta kuitenkin tämmöinen luettelo tuli Saksasta sitten ja yksi ylitse muiden jäi tästä luettelosta, jäi sitten erikoisena. Tässä on paljon erilaisia lennokkeja, hyvännäköisiä on taksia ja helikoptereita ja terryä ja sirrusta. Sirrus mulla onkin ollut kyllä, mutta se mikä tässä oli näin, niin oli se mikä jäi kaikista merkittävimmin huomioon. Nimenomaan jäi tämä Graupnerin Amateur. Elikkä tämä kyseinen kone nyt sitten oli se, joka jäi kaikista voimakkaimmin mun mielestä tässä luettelosta. Söpö, kaunis, linjakas, asiallinen, todella tyylikäs ennen kaikkea värityksen puolelta, valkoharmaa. Ja niinhän tuo otti ja teki, että nyt olen saanut sitten ostettua torista tällaisen. Pidän sitä ihan Jumalan lahjana siinä mielessä, koska niin harvinaisesta tapauksesta on kysymys, että ei tällaisia enää vastaantuu alkuunkaan siinä määrin, kun voitaisiin ajatella, ei todellakaan. Mutta miten tämän saan sitten auki tästä vedettyä näin, no hyvinhän tuo tuosta vilerausveitsellä aukeaa teipit. Päästään katsomaan 50 vuoden taakse Graupnerin Amateuria. Kaveri oli, joku setä oli tuonut Saksasta aikanaan ja oli sitten hyllyllä jossakin varastossa ollut vuosikymmenet, niin kaikki 50 vuotta ja tapahtunut sitten se, että ei ollut vaan kukaan avannut edes pakettia, mutta kävi sitten kuitenkin niin, että kaveri avasi sen ja katsoi ihan oikeasti, että mitä siellä onkaan. Hyvin on pakattu, sieltä se löytyy, hyvin onkin pakattu. Kysymys meinaa on todella tärkeästä paketista, tärkeästä koneesta,
harvinaislaatuisesta sellaisenaan. Ja tadaa, siinä se on. Rampneri Amateur. Ei oikeesti siis. Aivan jotain huikeeta, mitä se voikaan olla. Tuulinen on päivä, haluaa jo viedä lentämään. Ja otetaan tosta vähän se auki. Otetaan tosta, kuminauhokin on laitettu siihen, että pysyy varmasti kasassa paketoitaessa. Ja nyt kun tässä saatte mun kanssa avata tän näin, niin katsokaa, siinä se on. Amateur. Siis kaikki ne ohjeineen, neuvoineen, papereineen. Siis jotain aivan huikeeta. Päällystyspaperia. Tää oli päällystyspaperia siihen aikaan. Ja sillä se vaan sitten maalattiin ja alkuperäiset tarrat kaikki. Liimakin löytyy. Liekköhän vielä kunnossa. Oi valtavaa siis. Ja aivan. Joo, polttoaineletkua. Kuminauhat. Onkohan vielä elossa? Ja kattokaa Rudolhart oikein lennokkiliimaa ja alkuperäiset hienot Graupnerin renkaat. Vau, mikäs täältä oli. Ja hei, mutta älkää mitään. Kato, oli oikein potkurikin laitettu. No on tyylikästä meininkiä ollut siihen aikaan. Vautsi kokonaista onko se Saksan markkaa ollut siihen aikaan maksaa? No joka tapauksessa siinä ja täällä on tämmönen paperipussi. Mitäköhän se on? Kufliksia. En osaa sanoa. Tissue. Avataan päälle jotain puhistus. En mä osaa sanoa vielä, mutta joka tapauksessa riittää mulle, että täällä on kaikki tarrat. Kato, jos karkaa jotenkin. Niin. Joo, kyllä. Huikee syntymäpäivälahja meikäläisellä. Yes! Tää oli se, mitä mä koko ikäni on kuollut, tai silloin ei mä sit lopetin se, koska sit rupesi tulemaan jo toisia koneita. Ja joo, kyllä, täytyy myöntää, että kyllä nyt on onnenpäivä meikäläisellä. No joo, siinä ja siinä, että kehtaa laittaa nää alkuperäiset, ei ole kauhean painavat nää kumit kyllä, mutta liipa saattaa. Se on aivan jämähtänyt. Ja no tuo saattaa, no siinä on vielä jotain eloa, mutta että kaikki nää, ai että siis kokonainen täydellinen sarja. Hei joo, eli siinä nyt sitten syntymäpäivää lähdetään viettämään ja tosin tää kyllä nyt on talven projekteja, että en välttämättä sitten tänä kesänä rupea tekemään, että nyt on niin paljon lennetettävää ja muita touhuja. Mutta näillä fiiliksellä lähti viettämään syntymäpäivää tänään. Täytyy myöntää, että olo on kyllä onnellinen ja tyytyväinen. Ja sitten vaan talvi voi tulla, jes, pääsee rakentamaan amatööriä. Ja tein muuten täysin kuvan paketin mukaisen siitä, että yhtään en siinä sitten, niin tein taksinkin ja sirruksen ja painatin tarrat erikseen ja tilasin vielä Saksasta sitten kuomun siihen kabiniin ja näin ollen nyt sitten näin, niin alkuperäistä tykkään tehdä sitten ja joo, kyllä, talvi voi tulla sitten, että näille syntymäpäivät terveisille siunausta, iloa, rakkautta, terveyttä teille kaikille sinne ja kyllä, Jumala